Morjesta kaikille! Moro moro! Tänään me ollaan tultu tänne meidän omaa pukukoppiin. Joo, me ollaan saatu vähän kysymyksiä, että miten mailaa pitäisi erkata ja mitä kaikkea siihen liittyy, niin avataan vähän sitä mysteeriä. Jep, eli tänään lähdetään erkkaamaan niitä mailoja erilaisille tyyleillä, ja siitä lähdetään ekasta ensimmäisestä mallista, kun klassikkomalli, lähdetäänkö siinä liikkeelle? Klassikko. Yes, hyvä. No niin, ja ennen kuin me lähdetään sitä klassikkoa tekemään, niin katsotaan vähän, että minkälaisia erkkoja löydin lisää. Yes, eli erkkojahan on erilaisia. On kapeita erkkaa ja on leveitä erkkaa. On valkoista erkkaa, musta erkkaa. Nämä on ehkä ne yleisimmät. Tänä päivänä on niin kuin myös erilaisia värivaihtoehtoja. Sitten on grippierkkaa, jota laitetaan sitten tuohon mailan tuppeen. Ja sitten on vielä myös tuppeen itsessään on vielä tällaista vielä niin kuin kapeata erikoiserkkaa myös siihen.